Đấy, nhà bạn ở Kiminki rồi. Ôi, tiết dày lắm này mọi người. Dày hơn đầu cuối. Dày tới đùi luôn. Đây, nhà bạn đây. Nhà bạn ở Kiminki. Kiminki. Đang đốt lò sưởi kìa. Ở trên nó thấy không? Thấy không? Đấy. Đốt lò sưởi nó bốc hơi. Nào lâu à anh? Tay bằng. Nhà số 8. Số 8 vậy nhỉ? Vậy. Nhà đẹp quá nhiều mọi người. Nhà bạn đẹp quá. Nhà đẹp nhỉ. Tay bằng miền Nam. Phải. Kiertä ympäri kaupunki. Jag bestämmer. Jamen. Vanilo. Jag bestämmer. Jamen. Okei. No niin. Kapurai kaikki. Onko Facebook live vai? YouTube jo. Niin, joo, kyllä. Tänään päivää mä kautan Teemu on luona. Kotam ottaa tai kaveri on katso. Teemu on mikään keittiö. Joo, niin. Siinä on keittiö ja niin. Tuolla me on vähän tuossa takassa vähän grillattu. Joo. Possua ja nautaa. Ja... Niin saa men kertoo. Joo. Niin. Vai kertoo leiviuuni täällä voi tehdä, jos haluaa tehdä leipää ja pullaa. Joo. Se on hyvä siinä. Mä kantaa oma kieli. Ne no on takkaa no on bánh mì on nong tô minh. Niin. Joo. Hei, semmonen kysymys. Joo. Haluatko arvata, montako kiloa painaa tämä koko takka ja leiviuuni? Haluatko arvata? Ehkä tonnia. Ei mikä 30, ei. 50 kiloa. 16 000. Niin, melkein mä sanon melkein. Joo. Tonnia. Se on niinku, mitä sanois? No, 9 henkilöautoa. Joo. Tosi painavaa kyllä. Vuoden lämmintä. Niin. Joo, tai niin ainakin se aikaisempi omistaja sanoi, että joo, se on painava. Koska paljon kiveä, niin tuolla ehkä takanakin on. Ei haittaa, tämä on niin. Tämä oli halpa talous. Jos haluan näköinen on hyvin, niin laitan valkoinen maalata. Joo. Pitää ensin opetella käyttää, koska tulee vähän niinku, tässä on jo vähän tummaa ja tuossa lisää tummaa. Koska aluksi niin osaa oh. Niin. Joo. Varmaan 10-20 kertaa palohelmi soi. Opetellaan vähän käyttää niin. Joo. Nyt osaa kyllä hyvin. Niin, nyt no se osaan. Joo. Koska jonkun on ensimmäinen, aina tapahtuu. Niin. Onko teillä osaatko rakennusta? Itse ette osaatko? Ehkä se on niinku vahva, että jos tulee vähän painoa päälle. Ja sitten tuonne pieni kehikko, niin mä luulen, että se on tavallaan helppo tehdä. Pitää vaan vähän katsoa, että mihin kohdissa saa kiinni ja tälleen. Joo. Täällä on sitten tämä pesuhuone. Niin sang puosum ao. Meillä on tämmönen tämä. Joo. Koska tämä kylpyhuone tässä remontoi. Pam. Kun aikaa rahaa. Joo. Tällaista sauna on. Saunarohoa yritetään kasvattaa ja muuta. Joo. Vähän ja... Ne Täällä on riisiä ja muuta. Joo. Kato, täällä on maatila lähellä. Haetaan aina kaikki nämä täyteen maitoa ja sitten Joo. pakastimeen. Niin Joo. se on hyvä. Ja... On se tuolla makuuhuone tämä toimisto sulle on tekee mikä jokin paperi tulossa joo. Niin on, okei. Joo. No niin. Ei keksitty mitä tähän tehdä, niin no lähtiin sohva ja pöytä. Joo. Että joo, tälleen ja. Đây chủ nhà này. Đây là bà chủ nhà nhé. Bà chủ nhà. Mr. Yan
Temu vai mo. Ini meneh olohones. Käydäpä siellä, joo, kyllä. Joo, vilkastaa. Tämä on näköjään. Mikä se on? Onhan tässä lamppu. Onhan tämä nyt rikki tämä. Ei. Vahvasti kiinni. Täällä itse asiassa joo, otetaanpa. Täällä on. No, Aleksanteri huone. Niin, leillä pankon tai. Tämä on tällainen. On vähän himmeämpi lamppu, koska yöllä niin vähän niinku yövalo. Joo. No. Ja Niin, laita se niin. Onpa näin, tulee vähän valoa. Niin. Joo, täällä teki tuolla läksyy vähän niinku Joo. voi sanoa ja näin. Ja Niin. voi vähän istu sohvallakin, koska liikaa penkkiä kaikki pitää keksiä Niin. joku paikka. Joo. Ja tämä kenkätelin, Kao tekee. Koska näin niin. Kao sanoo, että kun teillä oli oikein iso hylly. Tähän ei mahdu niin korkea koskaan tämä. Joo, ei heitä, tämä on sopii, tuo on hyvä, joo. Koska tämän sako on päälle. Niin. Joo. Tämä on tämä on mäntyä ja kun tekee tämmöisen polttokuvion ja Joo. värjää kahvilla, niin tulee tosi jamde. Jam. Jam đây. Joo. Täällä on, mä oon sun niin. Täällä on oma tämmönen pikku linna tai teltta. Miten sanoisi? Tässä on Kao, maa ja mii antaa no ja moo tommonen alle. Molemmilla on yksi iso unilelu. Joo. On iso. On iso Kajut makuuhuone. Joo. Joo. Kyllä. Täällä on tämmönen Pikkunen pouta, joo. Voi vähän askarella ja Joo. täälläkin on hyvin kaappeja sitten. Mutta lasten kanssa heti tulee jälkeen. Onneksi ei ole uusia. Onko tämä huone, onko joko remontia? Tai se sama ennen? Joo, aikaisemmin joo, kyllä. Joo, me ei ole vielä ehditty remontoimaan mitään. Että Vai ulkona se? joo, justiin Niin näin. se, niin. Joo, Ei kyllä. kiire, mutta on vielä on hyvä. Joo. Sitten ehkä kun vähän lapset isompia ei näe Niin. mitään. Sitten. Pitää ensin mennä säästään rahaa ensin. Ja Sitten hätiin tämmönen hieno lamppu. Todista vaan 20 €, ajattelin. Voi, että niin hieno. Joo. Joo. Vähän sisustaa, koska mä oon vanhan talon, niin tuo sopii tyyliin kyllä. Joo. Meillä on vanhaa täällä. Joo. Uusia täällä. Iso. Kyllä, että. Nhà có 5 phòng ngủ. Joo. Ehkä saa nähdä. Ehkä ei jää joskus haluaa muuttaa tänne, mutta en tiedä. Siellä on hyvä paikka. Joo, niin on. Kyllä, että. Niin tuolla. No miettii tekee se. Tuo kyllä. Joo, tuolla ehkä kesällä sitten grillaa kans ja vähän pitää keksiä. Voi niin väriä. Niin? Pelkästään väriä. Joo, tuolla, jos katsoo, niin näkyy puuta. Kao tykkää vähän liikaa tämän ruoka. Ai ei haittaa. Se on hoidossa. Kyllä en muista vaan mikä Jaran nimi oli. Papaja kukkaha. Niin, papajan kukka. Nhằm blanc là nè, nhẹ nè. Nam Blanc. Blanc nhé. Blanc. Vaikin on. Kiitos Letokalla. Kyllä joo, vasailu. Ăn có cầm này lại cái ply khác rồi nè, cầm này làm. Không bên này. Đây là khai rồi. Khai rồi. Có nhớ Cái nàng phải này phải. Có ply cầm rồi. có nhớ tiếp nữa. Nhìn thứ nàng đấy. Thì gần rồi, đơn như con đây là cả khai rồi. Nhớ nghe cái kẹo, ông mang cái kẹo. Bà tôi tin nha bảo. Không bộ nhẹ cho qua ập ra theo. Ngon cái tiêu bữa nè. Ta ra nhỏ mom, ta được ai lớn như cái cầm lên. Nhớ nghe như mạng rồi.